tämä on ihan mahtava koulu. Tämä on tosi hyviä oppilaita ja opettajia ja tosi laaja, aivan mahtava kurssitarjonta, joka tukee teidän oppilaiden tai tulevien oppilaiden tulevaisuutta myös. Joo, täällä opiskellessa musiikkia niin voi kehittää niitä omia soitto- ja laulutaitojaan ihan siellä luokkatiloissa tai sitten jos harjoittelee yksinään, niin toki niinkin. Ja sitten se yhteismusisointihan on meidän semmoinen niin kuin ihan pääasiallinen juttu, mitä me tehdään luokassa tosi paljon. Ja se kehittää mun mielestä tosi monia asioita. Ihan nyt tietysti niitä soitto-laulutaitoja, mutta myös semmoista niin kuin toisten huomioon ottamista ja sosiaalisia taitoja. Että se ryhmähän ja bändi ei toimi, ellei niin kuin siellä ne suhteet myös pelaa. Mie vielä yläasteen loppupuolella en oikeastaan halunnut esiintyä ollenkaan ja me pelkäsin sitä niin kuin aivan kamalasti. Se oli niin kuin hirvein asia, mitä mie koskaan olisin niin kuin voinut tehdä. Mutta koska täällä on ollut sellaisia opettajia, jotka on kannustanut siihen esiintymiseen ja vähän silleen tökkinytkin siihen, että kyllä sä nyt meet esiintymään, vaikka et haluiskaan, niin kuin siinä minä huomaan sen, että minä olen kasvanut tosi paljon esiintyjänä ja siitä minä olen tosi kiitollinen niin kuin kaikille opettajille. Minulla oli varmaan suurin se, että on koko elämä harrastanut niin kuin kitaran soittoa konsalla ja tavallaan sitten halusi, että on semmoinen, että koulunkäynti olisi semmoisessa kosketuksessa niin kuin musiikin, taiteen semmoisen kanssa. No, tällä musiikin ja ilmaisun linjalla opiskelu on kyllä vastannut täysin minun odotuksia, että minä olen saanut silleen sopivasti ja oman mielenkiinnon ja halujen mukaan niin yhdistellä normilukio-opintoja ja sitten ottaa siihen lisäksi just draama-opintoja ja kuvataidetta. Ja sitten se tuli kanssa yllätyksenä, että miten paljon tehdään yhteistyötä myös kaupunginteatterin kanssa, että ollaan päästy siellä katsomaan esityksiä. Mä ajattelen, että kyllä nämä draamaopinnot on semmoinen niinku tapa opiskelijalle kehittyä, että semmoisia kokemuksia ei kyllä mistään muista niinku lukio-opinnoista voi saada. Meillä on täällä erittäin siis ihana, turvallinen porukka, koostuu siis on ihan ykkösluokkalaisista nelosluokkalaisiin asti. Ja täällä on vaan niin turvallista olla ja saapi olla oma itsensä ja tuoda itsensä esille silleen kun haluaa. Jos on kiinnostunut ollenkaan taiteesta, musiikista, itsensä ilmaisusta, niin tämä on se oikea paikka, mä sanoisin.